Kaikki silmienomistajat huomio! Töllölaakson markkinointiosaston Pialla ja Ristolla on teille asiaa. Nyt kannattaa muut kanavat pistää kiinni, sillä Töllö-kanavalla alkaa tänä iltana uusi Tosi-TV-sarja, josta ei puutu silmän ruokaa, jännityksen ruokaa eikä laitosruokaa. Neuvostoliittolaiseen formaattiin perustuva realitysarja Lupaviidakon tähtöset heittää 10 aivotonta bimboa vähäpukeisina kunnanviraston aulaan. Kuinka kauan aivottomilta bimboilta menee työkaluvajan rakennusluvan saamiseen? Saavatko he parvekkeen lintulaudan katon maalaamiseen toimenpidelupaa? Osaavatko he täyttää ilmoitusta huoneiston käyttöön otosta kahvilatoimintaa varten 3 kappaleena? Lupaviidakon tähtöset-sarjan aivottomat bimbot jaetaan 2 joukkueeseen, jotka ovat paperitiikerit ja lomakeleijonat. Sen jälkeen joukkueet kilpailevat vähäpukeisina verisesti kaikesta, niin elintilasta, ravinnosta kuin lupahakemuksista. Päivää. Tästäkö voi hakea lupaa kasvinsuojeluaineen rinnakkaistuontivalmisteen tutkimus- ja koetoimintaa varten? Ei niitä tältä luukulta saa. Niitä saa 3. kerroksesta huoneesta 3426. Lupaviidakon tähtöset kohtaavat kaupungin virastossa henkeä salpaavia tilanteita. Niin, tähän mökinrannan ruoppauslupahakemukseen tarvitaan vielä liitteeksi koko vesistön ranta-asukkaiden kirjallinen hyväksyntä. Mitä? Siis koko Keitele-Päijänne-vesistön ranta-asukkaiden kirjallinen hyväksyntä? Niin. Mieluummin syö vaikka kilon eläviä torakoita. Eläviä torakoita saa viereiseltä luukulta. Lupaviidakon tähtösten jokaisessa jaksossa putoaa pois yksi vähäpukeisista aivottomista kilpailijoista. No meidän joukkueen piti hakea lupa kerrostaloasunnon muuttamiseen teurastamoksi. Ja Susannan tehtävä oli laatia kuvaus henkilön sosiaalitilojen pintamateriaalista, mutta hän lähettikin sinne selvityksen vesipisteiden ja lattiakaivojen sijoittelusta. Niinpä mun oli ihan pakko äänestää Susanna ulos ohjelmasta. Lupaviidakon tähtöset on talven houkuttavin tosi-reality TV-sarja. Lupaviidakon tähtösille ei voi näyttää keskisormea. Lupaviidakon tähtöset vie sinulta pikkusormen. Lupaviidakon tähtösiä on pakko peukuttaa. Joten etusormi kaukosäätimelle, niin näet miten nimettömät vilkkuvat aivottomien bimbojen jaloissa.